No. Kivaa ja kurkku. Avain syöttää ja selustaa. Nyt vaan tarvii sitten sitä prosenttia nostaa. Tässä maaliteossa! Sitten Honas vielä otti fakeshoti! Hei kun vetää Mikko poika. Lähitain! Tappio laittoo ja siitä kurkun paikka. Komme. Ei laittanut! Tätäkään pallon Messi. Potilas ei paitsi on Essu. Kome. Tuttua kurkista, että pääpalloa ei pysty voittamaan ja sitten tulee. Se on pieni lapsus siinä pahassa paikassa ja Ahti Morris. Ei! Jumala. Seuraava ongelma. Ahti Morris. Ja sitten potilas loistava oivallus. Nyt on mentävä Messin paikka ja jatkotilanne. Nyt on tultava Messi. Messi vielä siirtää 2-3 ja... Hei! Se peli on ohi jo, se äskeinen peli. Nyt on tämä peli. Loistava. Nyt Hieno. on Messi paikkaa! Näin! Parhailuista. Mä kysyn selustassa. Sitä peliä vaan. Näin! Kome. Hienoa! Näin! Nyt se on hyvä, että Näin, siitä! Mohan Ahmed! Hieno! Toinen vippeli Messi! Ja. On jalalla tässä ja tekee. Jumalauta kun on kaunista. Tappio! Potilas! Oi. Vihli oli jollakin reitillä. No minä olin... Laatupallo, täysin roolissa kunnostautunut Messi Luis. Seuraava tilanne. Jopa 3-0, potilas. Ja ne olivat Ottaa syötön po. Sitten vielä Pihla oli pelastavana enkelinä. Ei. Kyllä Ja potilas siitä karkaa ja tekee. No hei. Se voi laittaa lajia, kun tulee paha tilanne. Ja ei! No kun noidut Jälleen sillä menee kultakypärä päässä ja paino. Ei vitussa. Eikä missään nimessä, paitsi on nyt jälleen Messi. Sitten saapuu Purkinen ja vielä petaa tappio. Ja kyllä! Ai, kauni! Ei mä pääse siitä. Teoset tulee. Potilas murtautuu ja kerää Sleepy. Juu. Se on hyvä peli. Toisella puoliskolla potilas! Näin! Selusta Nepi on täysin vapaana. Tulee, kyllä tulee. Pihille! Pallo! Kerran vittu ole jumalista. Loistava täppä sinne tappiolle ja tappio. Peilyttää vittu. Teen 7 maalia. Tappio ja Neppio hakee. Ja siellä on. Näin! Jumala. Sinne karkaa Äkkäri ja Neppi. neppari. Ja tulee karkuun. Jumalauta. Ja Nessu. Ja jatkopeli ja siellä on. Väliin. Ja kyllä tulee Rabanjos. Artulle siihen lare. Hienosti. Ota sprint speedia. Jälleen Hienosti Neppi. liikkuu ja taas ja... murtautuu sinne. Tosta löytyy tila. Ja sitten Mitä vetää ne Laine vetää nurin. Mitä pihalle se? Ja siellä on punainen käessä. Ai. Oliks toi slot? Ja sitten pallo maaliin. Pääsinpähän sanomaan, nyt tulee maaliin. No niin, lyhyen päkkäri. Rouhima. Oi mikä oivallus! Ja nyt tulee loistava. Kirous kun toppi. Ja Niin ja sitten pilkku. Mitä te horhoilette siellä?
Miksi se Tää on joskus jopa Kääntääkin. seksuaalista katseltavaa. Ja kun ei lähe. Muutettu niin loistavaa palloa koko illan, että tästä tulee jälleen yksi klassikko maali. Sitten päästään kyllä eittämättä karkuun tässä mukana. potilas. Ja tappio ja varmaa maali. Pitää se vielä jotenkin tajutaan nepille paikkoja aina elää. Ja sitten jälleen nepi karkaa. Ja kyllä Ai. harvinainen hassi siinä tulee ja nyt tulee sitä Lemoinen. Eli kun luo tilanteita, niin ne on vaarallisia ja Piila tulee sieltä. Finesse pätkelähtää jälleen. Ei tämmöstä. Mutta ei mitään. Hoppo poika nousee sieltä. 4. Miten se on mahdollista? Vieläkö oli pelissä? Kes sinne ja vielä loppuun. Hieno. Messi luis ja loistavaa Piilille. Ja reluktantti naputtaa tutuu varmasti näitä. Rabanjos! 3. Mitä? Se on pallo menee! Nyt ollaan vähän kartioina siellä ja sitten on pallo maalissa. Kyllä se sulaa nyt se. Tää virtaa noin paljon vielä. Messi! Kyllä tulee! Joku ihme hassi! Ihme hassi Kurkinen! Muri. Ei kai. Onko sisään? Miksei täällä oo ketään? Pihli! Pihli pelastaa! Miks sitten se Miten se on siellä? En mä tiedä miten se pääsi, se vaan juosi sieltä niin ihan törkeen kovaa, en mä... Kyrkisit vielä, loistava Pihli tekee! Paikat Messi, tappio, tappio ja Juu. 4. Tapetaan se maaliverkko. Hienosti ja mikä tatsi! Messi luis! Ja tappio! Yes! Tappiolta Neppiolle. Ja siinä on nyt sitten paikka sinetöidellä. Mä paitsi jo Potinaldo. Ja seuraava tulee. Käyntiin. Pisti Rapidin käyntiin 4. Ja siinä. Tätä varten ollaan pelattu. Reenattu. Niin jo. Vittu. Se on juuri näin. Nyt on yksi sauma. Pörkölö. Ai, nyt tulee maali. Miten? Hei, nyt sattu lapsus! Ja potilas karkaa. Potilas re-entry. Re-entry sitten pallo maaliin! Messi luis, kyllä. Näin. Sitten loistopeli, potilas! Siinä yksi. Tarjoi. Se on Roussi. Mene sinne! Pihla on siellä! Ja ihan on tappio! Oi. Vasemman kyllä vielä. Ottaa sieltä. Potilas, mitä kuvioita? Pihla! Ei se pääse sieltä Messi! Ja nyt voi laittaa saunaa lämpiään. Kato kun Eeri kerke hyökkää. Ja sieltä tullaan ja se on sillä hyvä. Hopon menee mökille ja... Ja mökkiä. Kyllä se löytyy vaan sieltä se valtavaa pökkö.